Se on ehkä kaksi näkökulmaa siinä. Toinen liittyy toimintakulttuuriin ja toinen liittyy sitten siihen niin kuin, opetuksen järjestämiseen. Eli toimintakulttuurin muutos pyrkii siihen, että jokainen koulu voisi toimia aidosti oppivana yhteisönä, jossa se oppilaan rooli olisi nykyistä aktiivisempi ja keskeisempi ja sitä kautta löydettäisiin sitten sitä tekemisen ja oppimisen iloa. Ja toinen liittyy sitten Opetuksen järjestämiseen sillä tavalla, että entistä enemmän tehdään oppiaineiden välistä yhteistyötä ja siihen on luotu tavallaan niin kuin kaksi välinettä tai kaksi lähestymistapaa opetussuunnitelman perusteisiin. Toinen on se, että tavoitteet, tavoitteiden kuvauksessa lähdetään niin sanottu laajalaisen osaamisen tavoitteista. Laajalainen osaaminen on semmoista osaamista, joka on yhteistä kaikille oppiaineille. Ja se laajalainen osaaminen on viety sinne oppiaineiden tavoitteisiin niin, että jokainen oppiaine omasta tulokulmastaan palvelee niitä lajallisen osaamisen tavoitteiden saavuttamista. Ja toinen työväline on. Se, tämmöset, mitä kutsutaan nimellä monialaiset oppimiskokonaisuudet. Eli ensimmäistä kertaa opetussuunnitelman perusteisiin on kirjoitettu velvoite siitä, että opettajat tekee, yhdessä, tekee yhteistyötä ja ottaa oppilaat mukaan miettimään yhdessä, että mit, minkälaisia ää, oppiaineiden ää, tai minkälaisia oppimiskokonaisuuksia voitaisiin luoda niin, että niissä hyödynnetään eri aineiden Aineiden tietoja ja taitoja, eri aineiden osaamista. Ja Ne olisi oppilaiden kannalta mielenkiintoisia, kiinnostavia, tutkittavia asioita, ilmiöitä. Ne ei välttämättä aina niin kuin sen ilmiön tutkimista, ne voi olla myös tämmöisiä taiteellisia produktioita tai yhteisö, niin kuin yhteisöprojekteja, ja pyritään tekemään jotakin sen oman yhteisön hyväksi. Sen takia opetussuunnitelman perusteissa ei puhuta niin paljon ilmiöoppimisesta kuin mitä nyt sitten julkisessa keskustelussa, vaan nimenomaan puhutaan oppiaineen rajat ylittävästä yhteistyöstä ja opetuksen eheyttämistä, eheyttämistä sillä tavalla, että se eheyttäminen auttaa oppilaita näkemään asioiden välisiä yhteyksiä ja riippuvuussuhteita, auttaa oivaltamaan, että miten he voivat käyttää niitä eri aineissa opittuja tietoja ja taitoja ja miten ne tiedot ja taidot liittyy heidän omaan elämäänsä.